wanna dance by water underneath the... Ja nyt me ollaan täällä Turkissa. Joo. Me ollaan siis Turkissa. Tää koko ajan soi jotain. Me joo tänne. Päin. Tuossa me löydetään jostain hotellia. Se on Turn off the lights. I'm really rich. $1 million. Joo. Ei mä oltiin eilen ja meidän hotellilla on siis 5 allasta ja 5 liukumäkeä. Ei mitään isoja, ne on semmosia. Sitten se on semmonen vauvaliukumäki ja sit siinä on semmonen. Turn off the lights. I'm really rich. $1 million. Vittu näitä ihmisiä jäljellä eikä enää. Ja näitä autoja. Tässä on siis tämmönen aika rämätalo. Niin kuin tuollakin. Ja tuolla. Turn off the lights. I'm really rich. $1 million. It's Rubio. Joo. China. Ja sit me vaan tänään ollaan altaalla ja sit me mennään Etelä-kaupoille. Sit noi tyypit vaan ajaa täällä ilman kypärää. Tää mopoja. Sitä siinä menee kiva tulla. China. Obamacare. Get those lights off. China. Turn off the lights. I'm really rich. $1 million. It's Rubio. Mä ehkä vielä kuvaan niille. China. Sit tuo mopoille leipissä tohon. Siitä kuuluu aika kiva ääni. Se on tommonen pappatuntuinen vanha ruoska. Ja sitten täällä myydään... Oi. Sitten täällä myydään ihan sikana spinnereitä. Melkein joka kaupassa on niitä täällä. Mut ne on aika huonoita aina. En mä tiedä. Nyt tässä on joku auto ja se on ajanut tuohon käytävälle. Miten nyt pääsen pois? Mä nyt lopun. Sit se niinku meni tonne yhteen talon sisälle tai silleen. Ja avasi sen portin ja sit se hyppäsi sinne korkealle ja... Joo. Tässä on se hotelli onkin. Voisi vasta näyttää liukumäessä. Tän on, en mä tiedä. Tässä on eka osa. Mä kuvaan vielä enemmän. Moro.